Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Me tehdään siis itse kattotelinen meidän 3 aurinkopaneelille ja me päädyttiin tekemään se itse sen takia, kun ne valmiit on aika kalliita ja me halutaan kiinnittää ne aurinkopaneelit niin, että ne on helposti siirrettävissä myöhemmin myös muualle. Ford-pakettiautossa on tosiaan katolla valmiiksi kiinnitysreikiä, jotka me kuorittiin auki pari jaksoa taaksepäin. Me ollaan nyt myös mittailtu tulevan kattotelineen kokoa ja materiaaliksi me ollaan valittu tämmöistä alumiini-uulistaa. Ja nyt olisi aika käydä työstämään tätä ja tää on tosiaan meidän ihan eka kerta, kun me käytetään alumiinia rakentamiseen. Ja selvittää, mitä on suomalaisuus. Me tehdään ekaksi 12 kiinnityspalaa, joista kattoteline sitten kiinnitetään kattoon. Me porataan näihin valmiiksi jo kiinnitysreijät ja varmaankin hiotaan näitä myös vähän. Nyt kiinnityspalojen tekemisen jälkeen me tehdään pitkät sivut tähän kattotelineeseen ja myös noin päätypalat. Me tehdään ne 45 asteen kulmilla, jotta me saadaan sit tukevasti ne kiinnitettyä toisiinsa. Me tehdään vielä 4 poikittaispalaa tukemaan koko telinettä ja myös avuksi niiden aurinkopaneeleiden kiinnittämiseen. Palaset kiinnitetään toisiinsa kulmaraudoilla ja sitä varten porataan reikiä.
Ja nyt niiden reikien poraamisen jälkeen myö kiinnitetään ne kulmaraudat pulteilla, muttereilla ja prikoilla paikoilleen. Tää on ihan hirveän hidasta ja kinkkistä, kun ei tonne mahu kunnolla pyörittelemään. Mut me ollaan niin ylpeitä siitä, kuinka hyvin tähän asti tää on onnistunut. Me porattiin kiinnityspaloihin vielä reijät, joista ne kiinnitetään sit itse kattotelineeseen. Ja päästiin nyt mallaa telinettä katolle. Ja samalla huomattiin, että katon muodosta johtuen kiinnityspaloihin tarvii korkeutta lisää. Me keksittiin sitten, että me tehdään toiset kiinnityspalat tähän alkuperäisten päälle, niin sitten tästä tulee paljon korkeampi. Ja nyt on sitten vihdoin aika mallata tätä korotettua versiota katolle. Jes! Onnistuu! Tää on ihan täydellinen. Ja nyt on aika sitten pistää aurinkopaneelit kiinni tähän kattotelineeseen. Jokaisessa paneelissa on 8 kiinnitysaukkoa. Me merkataan eka kohdat niille, porataan reijät ja sitten kiinnitetään paneelit tähän kattotelineeseen paikoilleen. Kaikista jännittävintä on sitten nostaa tää kattoteline aurinkopaneeleineen tonne katolle. Tuon pelkän tyhjänkin kattotelineen nosto on ollut tosi haastavaa, niin nyt nuo paneelit tuo tosi paljon tuohon lisäpainoa ja voihan ne raksahtaa rikkikin. Sinne saatiin paikoilleen. Pari kiinnityskohtaa me joudutaan vielä taiteilla, mutta muuten ihan super. Nyt jälkikäteen katsottuna me harkittais kyllä vakavasti myös valmiin kattotelineen ostamista, koska aikaa tämän tekemiseen meni tosi paljon. Valmis kattoteline voisi maksaa itsensä tosi nopeasti takas käytetyssä ajassa. Seuraavassa jaksossa eristäminen alkaa. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.